Kokeilemme seuraavaksi suotimia. Valitsen tästä jonkun tason. Näemme, että kaikki sisältö on siltä tasolta valittu, koska tässä on kellertävä reuna. Suotimista valitsemme tällä kertaa lineaarisen liikesumennuksen. Jokaisella suotimella on oma dialogiruutu, ja tästä voimme valita mihin suuntaan ja kuinka pitkästi tämä sumennus näkyy. Ja kokeilemalla oikeat asetukset löytyvät juuri tästä kuvasta. Kokeilemme vielä toista. Ja tällä kertaa kiertävä liikesumennus. Ja tällä tavalla saamme paljon elävyyttä kuvaan. Suotimia on paljon ja kokeilemalla selviää, ovatko ne hyödyllisiä tai ei.